Powered by Casters. Et tuli semmoinen, niin että okei, että onko mä taas niin kuin ulkopuolinen, koska sehän on se mun ultimaattinen trauma, että mä olen aina se ulkopuolinen. Nyt mä olin silleen, että voi helvetti, että hirveän duunin tehnyt, että pääsis silleen, että nyt mut on hyväksytty. Ja nyt mä oon taas tää outsideri. Tämä podcast tehdään yhteistyössä second hand-applikaatio Tisen kanssa, josta sä voit löytää parhaat second hand-löydöt. Lataa Tise ja rekisteröidy, koska meillä on teille siellä makeita yllätyksiä ja kilpailuita. Tänään mun kanssa vieraana on moninaisen työkentän omaava ja pukeutumisellaan ihastuttava Shirley Karvinen. Tervetuloa Tisen Second Hand Stories podcastiin. Kiitos. Ihanaa olla täällä. Joo, ihanaa kun pääsit meidän viimeisen jakson vieraaksi. Siis joo, mulle tuli ihan yllätyksenä, että tämä on viimeinen. Joo. Se on viimeinen aina paras. Kyllä. Kausi päättyy ja päättyy hyvin sun kanssa. Ihanaa. Ihan ekaksi mä haluaisin kysyä sulta, ehkä niin kuin, että mitä sulle tällä hetkellä kuuluu ja minkälaisten projektien parissa sä tällä hetkellä työstät tai jotenkin työskentelet, mitä sulla on niin kuin jotenkin nyt meneillään? No siis hyvää kuuluu, hyvää kuuluu, mutta aika semmoinen niin kuin syksyhaikeus. Mä oon siis koko tämän viikon niin miettinyt, että mä rakastan syksyä ja niin kuin, mä oon syksyn lapsi ja mä oon syntynyt syksyllä jne, mutta sitten jotenkin se syksy aina liittyy sellainen, en mä tiedä, onko se sitten se, että kun luonto kuolee hiljalleen ja kaikki on vähän pimeätä ja harmaata ja on vähän märkää, niin siinä on sellainen tietty haikeus mukana, mutta samaan aikaan se on myös ihan kaunista. Niin hyvää kuuluu, mutta sitten on ehkä vähän semmoisia niinku adaptoitumisia syksyyn. Mutta semmoista ihanaa perusarkea. Ja mä oon sitten sanonutkin sitä tässä moneen kertaan just lähipiirille, että musta on ihanaa, että nyt on sellainen syksy, että on niinku sopivissa määrin, että on sitä kotona olemista ja läheisten kanssa olemista, omaa vapaa-aikaa, mutta sitten on myös sitä niinku työtä ja kiinnostavia projekteja ja niinku semmoisessa hyvässä balanssissa, että ei ole sellaista niinku tapposyksyä, mitä mulla on ehkä aikaisemmin elämässä ollut. Sitten kun tavallaan elokuu puoliväli alkaa, niin sitten tietää, että on semmoista hirveät tykitystä ja ahistaa ja ei saa niinku nukuttua. Ja sitten tietää, että on sitten joulukuussa seuraava stoppi ja sitten ollaan 2 viikkoa ihan silleen sänkypotilaina ja sitten taas toinen puoli vuotta jatketaan. Niin siitä on kyllä iloinen, että nyt saa oikeasti ottaa happea ja sopivassa balanssissa kaikkea. Onpa kiva kuulla. Mitä kaikkea tavallaan, mitä työprojekteja sulla on tällä hetkellä? Sulla ainakin te teette sitä podia ja sitten TV:ssä pyörii tällä hetkellä projekteja. Joo, siis televisiossa pyörii tällä hetkellä Viidakon tähdet TV5 ja Discover-palvelusta löytyy. Ja someahan mä tässä on paljon tehnyt ja erinäisiä projekteja. Lähinnä keskittynyt sitten vähän niin kuin sit jo seuraavaan vuoteen. Ja sitten tällä alalla se kaikista veemäisihän on se, että mitään ei saa kertoa ennen kuin se on tyyliin julkistettu virallisesti tai jossakin nähtävillä tai kuultavissa. Mutta aika paljon niin kuin tehnyt vaan sellaista niin kuin tähän hetkeen keskittymistä ja sitten keskittynyt niin projekteihin, mitkä tällä hetkellä tulee ulos ja suunnitellut sitten tulevaa. Joo, kuulostaa hyvältä. Tässä podcastissa puhutaan paljon just vastuullisuudesta, ja ennen kuin mä kysyn ehkä, että miten sä koet, että miten se tuohon sun työkenttään liittyy, tai ylipäänsä kaikkiin, sulla on moninainen työkenttä ylipäänsä, koska on TV:tä, on podia, on somea, tavallaan että tosi kattavasti, ja se siellä varmasti eri lailla näkyy, mutta miten sä ajattelisit, että mitä vastuullisuus sulle tarkoittaa niin kuin henkilökohtaisesti, jos sun pitäisi sitä jotenkin laittaa palasiksi tai ajatuksiksi? Ensinnäkin hitto, toi on laaja kysymys. Kyllä. Toi on todella semmoinen niin tärkeä, iso kysymys, mutta mä koitin tätä itse asiassa miettiä eilen. Ja ehkä ihan päällimmäisenä mulle tuli mieleen, että mulle niin vastuullisuus ihan ensimmäisenä tarkoittaa sitä, että ei ignoraa, mitä maailmalla tapahtuu ja mitä sun ympärillä tapahtuu, vaan sen takia, koska se on vähän epämiellyttävää tai että sun pitäisi jotenkin tehdä jotain pieniä muutoksia sun elämässä tai että sä et ole valmis niin kuin luopumaan jostakin sun etuoikeudesta, mihin sä oot niin kuin tottunut. Niin lähtökohtaisesti se ja ehkä myös tiedostaa omat etuoikeutensa, oman asemansa ja tehdä niin kuin sen puitteissa, mitä pystyy tekemään. Ei kukaan niin kuin koita silleen sanoa, että pitää esittää neitsyt Mariaa ja mä tiedän sen, että mä oon hyvin kaukana siitä, mutta se, että jos mä pystyn omilla tavoilla esimerkiksi, vaikka mun työ on aika julkista ja mulla on tietty platformi, mikä sen mukana tulee, niin esimerkiksi mä pystyn vaikka puhumaan arvoista, mitkä on mulle tärkeitä tai
tehdä asioita, no ammattimielessä tehdä projekteja, mitkä tukee vaikka mun omia arvoja ja näin edelleen. Että se on laaja kysymys, mutta se on mun mielestä sellainen, että jokainen pystyy omissa raameissa toteuttaa sitä. Joo, ehdottomasti. Ja musta oli hyvin kiteytetty sulta, kun sä sanoit, että myös vähän sen epämiellyttävän tunteen kohtaamista, koska tavallaan sitä se myös on, että jotenkin kaikki muutos ja semmoinen, tai omien joidenkin toimintatapojen muuttaminen on lähtökohtaisesti myös epämiellyttävää, tai jotenkin, jos haluaisi vaan elää jossain sellaisessa kuplassa, missä kaikki on hyvin, niin tavallaan sen ulosastumista just tavallaan sen niiden omien etuoikeuksien kautta. Niin, että tuossa oli kyllä hyvin kuvattu. Miten, sä tavallaan tuossa sanoitkin aika hyvin sitä, että koska sulla on myös niinku platformi ja tavallaan, että sulla on niinku alusta sulla itselläsi, missä sulla on valtaa, mikä tavallaan tuo myös vastuuta. Niinku, no somessa ehkä se on se kaikista konkreettisin, mistä pystyy ajatella, mutta miten sä ajattelet, että vastuullisuus liittyy niinku sun työhön tai eri projekteihin tai miten sä liittäisit sitä sinne? No totta kai, jos miettii nyt ihan sellaisia käytännön asioita, jos mä mietin vaikka pelkästään somea ja somen kaupallisuutta, niin kyllä mulla on iso valta siinä, että mä voin päättää, että vaikka minkälaisten yhteistyökumppaneiden kanssa mä haluan vaikka tehdä yhteistyötä. Tai vaikka, että mullakin lähtökohtaisesti mun some perustuu sellaiseen aika kepeeseen ja viihteeseen, aika semmoiseen niin kuin arkipäiväiseen elämään, mutta sitten taas omilla pienillä toimenpiteillä niin mä tuon myös sitä kautta arvoja, mitkä on mulle tärkeitä. Että on se sitten niin kuin esittelee second hand ostoksia, niin ei se nyt ole suoraan semmoista niin kuin valistusta, mutta se on sellaista, niinku, että tämä on vaan tämä lifestyle, tämä on sitä niinku pienillä asioilla haluaa näyttää, että mikä on mun tapa vaikka toimia. Tai sitten se, että vaikka mulle tietenkin seksuaalivähemmistöt on aika lähellä sydäntä ja se on mulle tärkeä asia, niin ihan vaan olemalla kuka mä oon, niin mä koen, että siinäkin mä pystyn kantaa korteni kekoon ja tehdä asialle tai asian eteen hyvää. Ehdottomasti tavallaan se, että niin, kyllä mä koen, että se tavallaan, että on niin kuin rehellinen ja avoin ja tavallaan siitä omasta identiteetistään, kun on myös julkisuudessa, niin totta kai se niin kuin silleen avaa ovia ja niin kuin myös on sitä heijastuspintaa myös muille ihmisille jotenkin. Kyllä, ja musta tuntuu, että ehkä kun ne on kaikki niin isoja aiheita ja ne on niin tärkeitä aiheita ja ne herättää helposti just tunteita, ne saattaa herättää niin hyvässä että pahassa tunteita, niin mä oon itselleni huomannut sen, että ensinnäkin no mä en ole ehkä välttämättä muutenkaan se paasaavin henkilö, ja mä en osaa välttämättä argumentoida asioita, että no koska tää pitää nyt olla tälleen, ja vaikka kuinka se olisi mulle tunteen ja sydämen asia, mutta mä tiedän, että mulla ei välttämättä se niin sanasta siihen riitä, mutta sitten se, että kun tavallaan mä vaan elän mulle itselleni autenttista elämää, että on se sitten mä mun eläimien kanssa tai mun kumppanin kanssa tai justiinsa second hand löydöksiä esittelen tai näin, niin se on tavallaan mun tapa muuttaa maailmaa. Ehdottomasti, ja joku sanoi musta, mä en muista kuka tämän on sanonut, mutta oli kirjoittanut tosi hyvin siitä, että se mitä tavallaan vaikka seksuaalivähemmistöön kuuluvat ihmiset tällä hetkellä tarttis, niin olisi nähdä ihmisiä, jotka kuuluu vähemmistöön, jolla on niin kuin kiva elämä, jotka tavallaan voi hyvin, tavallaan, koska helposti me nähdään sitä narratiivia, miten tavallaan kaikki on tosi huonosti ja elämä on tosi hankalaa ja vaikeaa. Niin tavallaan se oli musta tosi hyvin kirjoitettu, että tavallaan näyttää myös sitä, että vaikka mä niin kuulun tähän vähemmistöön, niin mun elämä voi olla itse asiassa tosi kivaa ja mulla voi olla ihania asioita elämässä ja onnellisuutta. Kyllä. Ja mä ehdottomasti koen tavallaan, mitä sanoit, että se on siis osa tätä kaikkea vastuullisuuskeskustelua myös. Siis on, mä itse asiassa kuuntelin yhtä podcastia, mistä oli tämmönen entinen uskovainen, tai on se kyllä itse asiassa nykyäänkin uskovainen, mutta ennen hän oli aika syvässä päädyssä ja piti, mä en nyt muista mikä sen nimi on, mutta hän oli itse myös tämmöisen omanlaisensa lahkon johtaja ja se oli siis meidän ikäinen tämmönen just vähän alle 30. Ja hän siis eli tosi pitkään, no siis tavallaan tiedostaen kyllä, että hänellä oli niin kuin romanttisia ajatuksia samaa sukupuolta kohtaan, mutta sitten kun hän avasi siitä suunsa jollekin niin kuin aikuiselle ihmiselle, niin se tavallaan saman tien kiellettiin, että kuule ei mitään hätää, että me pistetään näihin eheytyshoitoihin ja niin kuin tavallaan siihen rumpaan, niin nyt kun hän oli siis kasvanut aikuiseksi ja kasvanut ulos siitä toksisesta ympäristöstä, niin se oli jotenkin niin silleen koskettavaa, kun nykyään hän on hyväksynyt itsensä ja elää niin kuin hänen näköisessä parisuhteessa ja elää itselleen autenttista elämää, niin
se sanoi, että jos silloin olisi ollut edes jossain niin kuin mediassa, edes jotenkin nähtävillä se, että tällaista on muualla tai tällaista on, tai edes joku turvallinen aikuinen, joka sanoisi, että ei mitään, että ihana juttu, että sä oot ihastunut johonkin tai että sä näet tollaisia unia tai mitä ikinä. Että jos edes jossakin se olisi ollut nähtävillä, niin se olisi säästänyt niin paljolta tuskalta. Ja kyllä mä koen, niin kuin jos mä mietin vaikka itseäänikin, niin jos olisi vaikka nähnyt vaikka lapsena ihan olisi sitten seksuaalivähemmistöön tai edes niin kuin, no ei, miten sä sanois, tyypillisen suomalaisen näköisiä ihmisiä. Niin, tai että se, että oli tietenkin puoliksi kiinalainen ja oli tummat piirteet ja muuta ja tuntui, että kaikki omalla luokalla oli semmoisia blondeja, niin kuin sinisilmäisiä tyyppejä, niin jos olisi edes niin kuin sellaista nähnyt ympäriinsä, niin se olisi ollut ihan eri niin kuin kasvaa sellaisessa ympäristössä, niin musta on ihanaa, että nyt on vähän eri. Ehdottomasti, ja tuossa tavallaan painottuu hyvin se niinku representaatio, mitä tavallaan mä koen, että niinku sinä ja ylipäänsä sun elämä tai sun parisuhde ja kaikki tavallaan, kun kaikki se on myös julkista, niinku monessa määrin sun elämä, niin niinku ehdottomasti tuot sellaista niinku positiivista representaatiota siitä, että mitenkin, ja niin, kuuluvuutta varmasti monille niinku näyttämällä elämääsi niin avoimesti niinku monia osia siitä. Lataamalla Tise-applikaation ja rekisteröitymällä voit päästä mukaan kilpailuun, jossa on jaossa 200 euron arvoisia lahjakortteja Tiseen. Kilpailun pääsee mukaan lataamalla Tisen, rekisteröitymällä ja käymällä klikkaamassa kilpailuohjeet auki Second Hand Stories-bannerista. Mä palaan seuraavaksi vähän ajassa taaksepäin vuoteen 2016, kun susta tuli Miss Suomi, joka on tämmöinen tosi vahvasti niin kuin kauneuden ja feminiinisyyden semmoinen niin kuin jotenkin palkinto ja titteli ja semmoinen jotenkin kerää tällaista niin kuin näitä teemoja. Toki myöskin silleen ei vain sisäistä, mutta myös ulkoista. Niin miten sä niin kuin ajattelet, että millainen vaikutus sillä on ollut sun elämään, niin kuin, jos lähdetään sieltä hetkestä tähän? No onhan sillä ollut ihan valtava vaikutus, että mä sanon sitä useasti, että mun on vaikea kuvitella itseäni niin kuin Miss Suomena, mutta siltikin mä oon maailman kiitollisin siitä, koska mulla ei olisi tätä elämää, mikä mulla tällä hetkellä on. Että se on kyllä kaikki sen ansiota, että mä oon mennyt sinne kilpailuun. Mutta onhan se siis muuttanut mua myös ihmisenä tosi paljon. Että niin kuin mä sanoin, niin mä oon kasvanut Jyväskylässä, missä mä olin ainoa tyyppi koko koulussa muistaakseni, joka oli vaikka puoliksi jotain muuta, niin mulla oli aina vähän sellainen, että ei oikein kuulunut joukkoon ja jotakin on vähän vialla mussa. Ja voi että kun mä olisin, tiedätkö, se niin kuin suosittu ja kaunis tyttö ja niin kuin aina silleen katto vierestä, niin musta tuntuu, että vaikka mä en silloin sitä itselleni myöntänyt, mutta nyt tälleen huomattavasti enemmän niin jälkikäteen, Miss Suomi-kilpailu oli mulle ehkä vähän sellainen toki ammatillinen syy hakeutua sinne, mutta onhan se semmoinen ultimaattinen merkki ollut mulle silleen henkisesti, että okei, nyt sä oot hyväksytty, nyt sä oot hyvä, nyt sä oot tälleen niinku hyväksyttyjen standardien mukainen, kun koko elämän aina tuntui vähän siltä, että ei ihan niinku mene siihen muottiin. Mutta kyllä mä sanon, että niinku, jokainen varmasti ymmärtää sen, että eihän se niinku täytä sitä tyhjiöä. Niin, sittenhän tulee vaan seuraava tavoite ja sitten seuraava ja sitten se on semmoinen niinku noidankehä, missä sä oot ja todennäköisesti vaan meet silleen syvemmälle ennen kuin se stoppaa ja se ymmärtää, että okei, että ehkä nyt ollaan väärällä reitillä. Niin kyllä. Mutta on kiinnostava niin ajatusketju tavallaan, että on kokenut sitä ulkopuolisuutta ja sitten tavallaan toi on siinä hetkessä jotenkin voinut niin täyttää sitä jotain. Tai olla myös joku sellainen niin näytön paikka sekä ehkä itselle, mutta ehkä myös jonnekin tavallaan semmoiselle jotenkin ulkopuolelle myös, että kokee sitä hyväksyntää. Miten sä ajattelet, kun tavallaan Misseys on jotenkin sellaista, se on sellainen titteli, mikä niinku aina muistetaan mun mielestä, ja se aina, jotenkin, se aina kannetaan mukana, niin kuin mäkin tänään siitä kysyn tavallaan siihen liittyvästi. Niin miten sä niinku ajattelet, että miten se on vaikuttanut, miten ihmiset niinku on kohdannut sua tai kohtaa edelleen? Niinku, että onko siinä joku semmoinen? No onhan se, siis se on vaihtunut tässä ajan mittaan, että nyt siitä on 7,5 vuotta aikaa, kun mut kruunattiin, niin musta tuntuu, että mä oon elänyt niin monta vaihetta. Et jotenkin siihen alkuun, just kun mut kruunattiin, niin silloin mä sain tosi paljon vähättelyä ja se oli just sitä, että sä oot se ruma missi ja sä oot se ei-suomalainen missi ja kyllä se suomalainen olisi ollut kuitenkin vähän parempi ja se oli jotenkin ihan hullua, että mä sain sitä niin paljon
ihan silleen kasvatusta, että kun totta kai Miss Suomena sä teet ihan sikana sellaista niin kuin maakuntakeikkaa ja sä käyt messuilla, sä näet ihmisiä ja se on ihanaa, mutta kun sä oot niin paljon kosketuksissa niin kuin kasvatusten ihmisten kanssa, niin ihmiset uskaltaa välillä sanoa aika niin kuin rajujakin asioita sulle päin naamaa. Ja jossain vaiheessa se muuttuu sitten ehkä siihen, että ihmiset oli tosi yllättyneitä, että ai jaa, että sä oot ihan hauska, että vaikka sä oot Miss Suomi, niin sulla on niinku juttu luistaa, että sä et olekaan ihan palikkaa, että sulla niinku suu käy ja niinku sulla on jotain asiaa ehkä joskus sanottavanakin. Ja se oli jotenkin tosi pitkään sellainen asia, mitä mä kuulin, vähän sellainen backhanded compliment, että niinku, ai jaa, että sä ootkin ihan niinku ok. Ja musta tuntuu, että sitä ihmetystä oli tosi kauan, ehkä jollain tasolla vieläkin, mutta mä haluaisin ajatella, että aika on mennyt sen verran eteenpäin ja mä oon tehnyt tosi paljon erilaisia töitä media-alalla ja ollut radiossa ja näin, että ehkä nykyään mä haluaisin ajatella, että se on vähän jo tasottunut ja et ei enää tuu sellaista ainakaan vähättelyä misseyden takia. Joo, ja mä toisaalta kyllä ymmärrän tosi hyvin, että musta tuntuu, että niinku kauneuteen niinku liittyy ylipäänsä tosi vahvasti se, että ihmiset yllättyy aina, jos kaunis ihminen on vaikka myös älykäs tai hauska tai niinku jotenkin muuten niinku toimiva tavallaan. Niinku silleen, että sitten mä voin kuvitella, miten paljon sä oot saanut tätä kommenttia niinku aikoinaan niinku liittyen tohon. Niin, se on kyllä totta. Ja varsinkin silloin, kun mä menin radioon, niin se oli kyllä sellainen, että tosi pitkään jengi oli vähän silleen, että no mitä hittoa, toi joku missi täällä pyörii. Että otetaan vaan sen takia, koska se on missi. Mutta sitten aika pitkään siinä oli mulle vähän sellainen ironia, että mitä hittoa, vaikka mä olisin maailman parhaimman näköinen ihminen, niin mitä helvetin hyötyä siitä on jossain radiossa, missä mun naamataulu on piilossa. Että se oli jotenkin tosi pitkään sellainen argumentti, mitä kuuli, mutta sitten nykyään musta tuntuu, että mä oon myös tehnyt sellaisen rauhan sen asian kanssa, että vaikka joku kokisi tarvetta vähätellä mua, niin mä en ota sitä itteeni, koska pitkään mä olin silleen, että mä yritin kaikin mahdollisin keinoin päästä irti sit missileimasta. Että mä en halunnut puhua siitä, mä halusin pukeutua eri tavalla, mä saatoin ehkä jopa vähätellä sitä misseyttä ja sitä, mitä että on niinku ollut missikisoissa ja naureskella sille asialle, mutta musta tuntuu, että nykyään on niinku sen verran itsevarmuutta ja sellaista niinku itsetuntemusta tullut, että en mä koe tarvetta vähätellä sitä, että missäys on ollut mulle tosi iso avain kaikkeen ja sitten jos joku kokee tarvetta vähätellä just sen takia, että on joskus ollut jossain kauneuskilpailussa, niin mun se kertoo vähän siitä sanojasta enemmän kuin minusta. Ehdottomasti. Ja tuossa tulee, mulla tulee heti mieleen vähän silleen Miley Cyrus, koska se on tavallaan tosi vahvasti työnsi pitkään pois sitä Hannah Montana-identiteettiä itsestään kaikkea sitä Disney-taustaa, kunnes sitten joitain vuosia sitten se tavallaan vähän niin kuin otti sen takaisin ja tavallaan päätti niin kuin ownata sen ja tavallaan olla just vähättelemättä sitä, että mikä kaikki tavallaan, että jotenkin olla niin kuin jotenkin häpeämättä tai vähättelemättä sitä Disney-taustaa, mikä hänellä oli. Tai sillä mä jotenkin näen tuossa silleen samaa ajatusta, että ottaa sen vähän niin kuin takaisin itselleen, ettei kukaan voi käyttää sitä myöskään minään niin kuin vähättelyn keinona. Tai niin kyllä, koska sitten jos sä just vähän häpeilet sitä ja vähän niin kuin koetat silleen muiden mukana vähän dissata sun menneisyyttä, niin sähän pienennät ittees. Täysin. Niin sitten se, että kun sä vaan otat sen itsellesi ja oot siitä ylpeä ja niin kuin hyväksyt sen ja teet sen rauhasenkaan, niin sähän oot silloin niin kuin kaikessa voimissas. Että sä et niin kuin häpeile mitään, sä et koe tarvetta pienentää tai piilottaa. Ja just näin. se niin kuin, mä uskon, että se huokuu se energia läpi. Joo, mä uskon kyllä ehdottomasti. Sä vähän tuossa mainitsitkin tavallaan niinku tuosta pukeutumisesta, että tavallaan sä oot jotenkin sitä myös sen tavallaan misseyden jälkeen vähän niinku lähtenyt muuttaa, niin mä olisin just halunnut kysyä siitä, että tavallaan miten niin kuin, tavallaan jos mietitään niin kuin pukeutumista ja tyyliä, ja just että puhuttiin siitä ihmisten, miten ihmiset kohtaa sua, niin miten sä koet, että tavallaan millainen vaikutus sillä misseydellä tai ajalla sen jälkeen on ollut sun niin kuin tyylin tai pukeutumisen kehittymiseen? No totta kai silloin, kun kruunattiin Miss Suomeksi, niin oli tosi tietoinen siitä, että mun ulkonäkö arvioidaan, ja se oli jotenkin, se oli aika silleen isot saappaat, mihin astua. Musta tuntuu, että ennen kuin mä menin missikisoihin, niin vaikka mulla oli se tietty hyväksynnän tarve ja se tietty tyhjiö siitä, että mä en enää halua olla se ulkopuolinen, mutta mulla oli kuitenkin ihan terve sellainen niin kuin itsetunto siinä mielessä, että mä oon nyt ihan ok, että tältä mä näytän, että tää on mun ulkonäkö ja muuta, mutta sitten kun menit missikisoihin ja voitit sen ja yhtäkkiä kun sun ulkonäköä ruvettiin ruotimaan julkisesti mediassa, sosiaalisessa mediassa, niin yhtäkkiä
tuli tosi paljon uusia epävarmuuksia, mitä mä en olisi ikinä voinut kuvitellakaan. Et mä jotenkin ajattelin, että no niin, että nyt mulla on liian lyhyet tää polven ja nilkan välinen pituus, tai mun kaula on liian lyhyt, tai mä oon aivan silleen pojan vartaloinen. Ja että niitä alkoi tulla niin paljon, niin mä huomasin, että kaikki se tyyli ja miten mä niin kun edustin julkisesti, niin jotenkin mä koko ajan ajattelin, että okei, miltä Miss Suomi näyttää, miltä ihmiset odottaa, että mun näyttää, mihin suuntaan mun täytyy lähteä muuttaa itseäni. Et se oli aika pitkään semmoinen ajatustapa, että mä en edes tajunnut, että siinä on jotenkin, ethän sä tajua, että se on niinku toksista ennen kuin sä lähdet sitä pois ja muutat sitä ajattelutapaa. Niin, kyllä. Että siinä vaiheessa, kun luopui kruunusta, niin se tuntui tosi vapauttavalta. Että nyt ei tarvii enää nyt ei tarvii edustaa ketään muuta instituutiota. Nyt ei tarvii odottaa, että mä täytän jonkun ihmisen mielikuvan siitä, miltä Miss Suomen tulisi näyttää, vaan nyt mä voin näyttää itseltäni. Niin se tuntui helpottavalta, koska mun missivuosi oli vielä pidennetty vuosi. Se oli 1,5 vuotta. Niin okei. Että tavallaan sitä myös kesti tavallaan pidempään sitä kaikkea rumpaa sen ympärillä. Joo, kyllä. Miten tavallaan, että nytten siitä on reilu 7 vuotta, kun tämä tavallaan on tapahtunut, niin koetko, että sä oot tavallaan päässyt jotenkin tämän kaiken jälkeen jotenkin kehittämään sitä itseäsi sekä sun tyyliä just sellaiseen suuntaan, mitä sä itse haluat. Tavallaan, koska siihen misseyteen liittyy niin vahvasti just noita stereotypioita, ja selkeästi sullakin oli paljon sellaisia jotain epävarmuuksia, mitä se toi mukanaan, niin kuin ainakin siinä hetkessä. Niin tavallaan, miten sä jotenkin näet sun tyylin kehittymisen tavallaan? No totta kai nykyään musta tuntuu, että nyt vihdoinkin mulla on ainakin hetkellisesti sellainen rauha löytynyt siitä, että nyt mä todella tunnen itseni minuksi niissä vaatteissa tai niissä tuntuu tyhmältä sanoa vaatteissa, mutta niinhän se on, että se on mun itseilmaisun keino, niin nyt musta tuntuu hyvältä. Voi olla, että mä oon 10 vuoden päästä, että mitä hittoa mä oon oikein pukenut päällä, se on klassikko. Mutta mä en haluaisi liikaa laittaa siihen painoarvoa, että se on nyt vaan sen takia, koska mä jossain vaiheessa rupesin seurustelemaan naisen kanssa, mutta kyllä mä tunnistan, että sen jälkeen lähti sellainen pyörä vähän liikkeelle. Et mä muistan, että siinä vaiheessa, kun me oltiin oltu jo hetken aikaa yhdessä, niin mun tyylikin alkoi jonkun verran muuttumaan. Ja ei sen takia, että mä halusin nyt jotenkin miellyttää toista ihmistä, vaan mä rupesin oikeasti autenttisemmin vaan miettimään, että no mitä mä haluan pukea ja mikä tuntuu musta hyvältä, minkälaisissa vaatteissa mulla itse varma olla. Ja mä huomasin sen, että miten tiedostamattomasti mäkin olen aikaisemmin pukeutunut ja koittanut mahtua johonkin sellaiseen muottiin, mikä on lähinnä miehen silmää miellyttävä. Joo, ja se on ollut täysin tiedostamatonta. Ja sillehän se meidän koko yhteiskunta pyörii aika, no ainakin se median luoma ihannekuva naisesta, niin sehän on siis miehen kyllä, niin. tekemä määritelmä. Kyllä, täysin. Kyllä, niin, ja se oli jotenkin aika shokki tajuta se, että hitto, että tosi paljon, ihan se, että miten mä oon lähtenyt väriä tukkaa tai mitä muutoksia mä oon vaikka halunnut tehdä itselleni tai miten mun tyyliä ja kaikkea tämmöistä, niin tosi paljon on koittanut tavoitella sitä tiettyä muottia, että olisi hyvännäköinen miehen silmin ja sit se on vähän se hyväksytty merkki. Niin mä luulen, että siitä vähän lähti sit sellainen kehityskaari, että oikeasti koitti karistella sitä pois ja miettiä, että mikä tuntuu itsestä hyvältä. Ja musta tuntuu, että mulla oli ehkä hetken jopa joka on semmoinen ehkä kapina, että mä en halua käyttää mitään korkokenkiä, mä en halua hameita, että mulla on liian feminiininen olo, mua ahistaa. Ja jotenkin meni hetkellisesti ehkä, en mä sano, että sinne toiseen ääripäähän, mutta siis silleen, että vähän haki sitä omaa paikkaa, koska se oli ehkä jopa vähän sellainen kriisi, että okei, että onko mulla omaa tyyliä. Että niin, jos mä oon aina mennyt sellaisen tietyn filterin läpi, että no, että mikä on tavallaan yhteiskunnan hyväksymä lokero, niin musta tuntuu, että sen kaiken kipuilun kautta niin nyt vihdoinkin on löytynyt sellainen paikka, että ei mua nyt enää ahista käyttää hametta tai korkokenkiä. Niin kyllä, että se on tavallaan tasoittunut. Niin. Mutta on kyllä tosi kiinnostavaa ja nimenomaan ylipäänsä tuohon kaikkeen misseyteen tai naisten pukeutumiseen liittyy ihan sika vahvasti stereotypioita, just tavallaan sitä. Ja toi tavallaan mitä mainitsitkin, että miten miehen katseen alle tavallaan se naisen tyyli on myös muodostunut. Ja sitten tavallaan, että nyt sanoit sitä, että oot tavallaan lähtenyt ehkä vähän
niinku leikittelemään sillä tyylillä tai ylipäänsä hakemaan sitä omaa tyyliä ja niitä tavallaan kaikkea, että mitä se just se sun tyyli on, niin koetko, että tavallaan siinä on eroa joko sun ehkä itsesi kohdalla, että miten tavallaan se on vaikuttanut, miten ihmiset kohtaa sua. Tavallaan, että on niinku lähtenyt rikkoa sitä jotain feminiinisyyttä ja sitä niinku, tai ylipäänsä niinku, näetkö sä tavallaan, että se vaikuttaa maailmassa vahvasti? Vaikuttaa. Ja niin kuin mä tuossa puhuin NS-kriisin paikasta, niin silloin jossain vaiheessa, kun rupesin ehkä enemmän pukeutumaan silleen, mikä tuntui itsestä siinä hetkessä hyvältä ja välttelin ehkä korkokenkiä ja niin kuin tällaisia pikkumekkoja ja muuten. Mä en sano, että niissä olisi mitään vikaa, mutta se vaan siihen aikaan tuntui semmoiselta, että nyt hetkellisesti riitti, että mä oon missimekoissa pyörinyt ihan tarpeeksi. Niin se oli kyllä hauska huomata, että jos mä lähdin vaikka ystävien kanssa drinkeille tai jonnekin tälleen näin, niin että ehkä oli aikaisemmin tottunut sellaiseen tiettyyn, mitähän mä sen ilmaisin, ei nyt huomioon, mutta sellainen tietty, että miehet saattoi pitää sulle, tiedätkö, ovea auki tai tarjoilija vähän, tiedätkö, heittää sellaista niin kuin viatonta flirttiä tai jotain sellaista, niin kuin, että sä vähän niin kuin saat sitä hyväksyntää niin sanotusti vähän kaikkialta. Joo, ulkopuolelta just joka suunnasta. Joo, niin sitten sit yhtäkkiä, kun sä et välttämättä pukeutunutkaan kauhean feminiinisesti ja sitten ehkä jotkut miespuoliset tuttavatkin saattaa välillä vähän heittää niin kuin vitsillä, mutta vähän sillä, että mitäs rekkalespo tai muuta. Sitten vähän sillä, että se kaikki vähän osuu johonkin semmoiseen, niin että okei, että hitto. Niin se oli jotenkin, se oli jännä huomata. Ja kyllä mä myönnän sen, että tuli semmoinen, niin kuin, että okei, että onko mä taas niin kuin ulkopuolinen, koska sehän on se mun ultimaattinen trauma, että mä olen aina se ulkopuolinen. Nyt mä olin silleen, että voi helvetti, että hirveän duunin tehnyt, että pääsis silleen, että nyt mut on hyväksytty. Ja nyt mä oon taas tää outsideri. Mutta toi on tosi kiinnostavaa, että heti kun tavallaan rikkoo jotain normia tai jotain, tai myöskin niin kuin näyttää itsestään jotain muita puolia, niin tavallaan miten ihmiset myöskin heti alkaa reagoimaan siihen. Tai niin kuin, että heille tulee myös tarve sille vaikka kommentoida sitä. Että jotenkin, että siitä tulee jotenkin, en mä tiedä, ihmisissä niin kuin heti tulee joku reaktio siitä, niin kuin jotenkin, kun uskaltaa tai muuttaa jotain itsessään. Tai niin. Ja samaan aikaan niin mä yritän silleen, niin kuin, että eihän kukaan, mä en usko, että kukaan silleen pahuuttaa tai koittaa silleen kettuilla sulla tai olla ilkeä. Ja se on niin kuin ihan luonnollista, että jos joku ihminen, no en mä nyt sano radikaalisti, että en mä koe, että mä mitenkään radikaalisti muutin itseäni tyylillisesti, mutta silleen, että jos yhtäkkiä vaan alkaa niin kuin ehkä pukeutumaan eri tavalla kuin mihin joku on tottunut, niin mä ymmärrän, että se on luonnollista jotenkin silleen olla hetken aikaa, että että jos sä vaikka, en mä tiedä, jos sä yhtäkkiä vetäisit kirkkaan pinkin tukaan, niin mä sanoin, että sulla on sukka. Että samaan aikaan niinku, mulla on se myötätunto, mutta siihen aikaan niin se tuntuu jotenkin silleen, että se kaikki vähän osui siihen haavaan ja se vaan kriiseytti sitä mun niinku olemista vaan enemmän. Joo, ja mä tunnistan tuommoista myös paljon itsessäni tavallaan, että on kipuillut kaiken ton tavallaan feminiininen, maskuliininen ja tavallaan mikä se on se oma tyyli ja myöskin halunnut työntää itsestään pois noita jotain tommosia feminiinisiä asioita jossain kohtaa ennen kuin on voinut sitten jotenkin taas vähän niin kuin ounata ne takaisin ja olla silleen, että näitä ei voi käyttää vähätelläkseen mua, vaan että mä voin olla tää kaikki kokonaisuus ja itse määritellä sitä. Niin kaikkea, mitä mä kuulen sulla tossa tosi paljon. Joo. Miten sä koet, että tavallaan, no sä mainitsit tavallaan sitä, että sä et haluaisi laittaa kaikkea niinku sen parisuhteen niinku naisen kanssa piikkiin, mutta että se selkeästi on joku semmoinen kohta sun elämässä, missä sä oot niinku alkanut määritellä itseäsi tavallaan ja miettinyt tarkkaan sitä, että kuka sä oot ja mitä sä haluut. Mutta miten sä ajattelet, että liittyykö siihen jotain muuta tai mistä jotenkin se rohkeus sit vähän niinku tavallaan alkaa määritellä itseään, vähän niin kuin määrittää itse ne pelisäännöt, että miten sä olet ja miten sua kohdataan? Tuo on vaikea kysymys, koska kyllähän silloin elettiin myös korona-aikaa, että koko maailma muuttui. Ja sitten se, että sä et vaan käynyt ulkona, koska et sä päässyt ja vaikka sä olisit mennyt, niin kaikki oli kiinni, niin, ketään ei ollut missään. Ja varmaan se kaikki se pysähtyneisyys. Ja sitten se, että kun sä pysähdyn, niin sä oikeasti silleen katot ympärille hetkinen, että siinä kaikessa vauhdissa sähän vaan niin kuin meet ja teet, etkä sä välttämättä katsoa, että minkälaista jälkeä sä jätät. Niin kyllä. Näin, niin ehkä se pysähtyminen vähän niin kuin pakotti myös työstämään kaikkia niitä asioita, mitä vaikka ei ollut suostunut vaikka katsoa itsessään tai suostunut niin kuin ottaa edes käsittelyyn omalla tunnetasolla. Et niin kuin mä sanoin, niin mulla on vaikka aikaisemmin ollut tosi vahvasti mun menneisyyden takia just se hyväksynnän hakeminen ulkopuolelta, niin se korona-aika kyllä, se pakotti sen, että se hyvä olo pitää
tulla sisältäpäin. Et mä olin aikaisemmin tosi semmoinen, että mä en oikein osannut tehdä edes oikein niinku päätöksiä ihan yksinkertaisimmistakin asioista niinku ilman, että joku mun ystävä tai kumppani joku sanoi, että onko tämä hyvä. Et ihan lähtien niinku, mä muistan, että piti ostaa kahvinkeitin, niin mä otin kuvat ja laitoin lähipiirille, että ne oli galluppi, että mikä näistä. Että ihan niinku, että tommosetkin asiat sille jännitti, että mä en niinku tiennyt, että mistä mä tykkään. Niin sitten se, että kun lopetti tommoset asiat ja mulla tuli vaikka semmoisia ihmisiä elämään, ketkä oli silleen, että hei, mä en aio vastata sulle, että opettele päättämään itse. Että se oli oikeasti hyvä asia mulle ja sitä kautta niinku uskalsi lähteä kuuntelemaan itteensä. Ja ne on semmoisia pieniä askeleita. Joo, mitä on ottanut. Joo, tosi kiinnostavaa. Tise on myös tehnyt tutkimusta ihmisten mielipiteistä muotiin ja kuluttamiseen. Tässä on muutamia faktoja, mitä haluaisin tuoda teille esille. 58% vastaajista kertoo saavansa yhtä paljon iloa ostaessaan second-hand vaatteita kuin uusia vaatteita. Ja se on mahtava juttu. Ollaan puhuttu nyt tässä vähän vaatekaapista ja tyylistä. Ja mulla olisi itse asiassa tämmöinen Tisen tutkimukseen perustuva fakta, jonka mä haluaisin sulle kertoa. Okei. Ja, eli Tise on tehnyt tutkimusta ihmisten mielipiteistä liittyen muotiin ja kuluttamiseen. Ja Tisen tutkimuksesta on selvinnyt, että 58% vastaajista kertoo saavansa yhtä paljon iloa ostaessaan second handia kuin uusia vaatteita. Ja mä tiedän hyvin, että sä ostat tosi paljon just niinku second handina vaatteita ja löydät kaikkia ihan mielettömiä löytöjä, mitä myös näkyy välillä sun somessa, niin samaistuuko sä itse tuohon faktaan? Samaistun täysin. Ja siis mun on, niin kuin mä sanoin tässä aikaisemmin, ihan turha esittää mitään pyhimystä tässä näin, että kyllä mä olen joskus elämässäni shoppailut vaikka pikamuotia ja joskus ollut vaikka sellainen ihminen, että on saanut vaikka siitä jonkun sellaisen mielihyvä boostin, kun on vaikka tilannut jostain verkkokaupasta jotakin, mutta tänä päivänä toki arvomaailma on muuttunut, mutta myös se, että on oppinut se, että kun se hyvä olon boosti on 3 sekuntia, ja sitten onkin jo tyyli unohtanut, että ai niin, mulla on postissa paketti, että se on niinku aika semmoista ohimenevää, plus se ei ole taloudellisesti järkevää, se ei ole maapallolle järkevää, niin second handissä on, kun siinä on juttu se, että sä et voi vaan klikata sitä johonkin postilaatikkoon ja sitten se on niinku siinä, vaan että sä todella niinku teet sen löydön, siihen liittyy se, niinku, että sä lähdet etsimään ja sä katsot. Ja ne on kaikki semmoisia spessoja juttuja, niihin kaikkiin liittyy joku tarina, joku yksityiskohta. Se, että ei ole vaan se, että no mä nyt vaan otan tämän mun oman koon tästä rekistä ja lähden kävelemään ja unohdan, että mulla on tää. Vaan siihen liittyy jotenkin niin semmoinen isompi kokemus, niin mä saan kyllä hyvin kiinni tosta. Joo, mä kanssa samaistun just tuohon niinku myöskin tavallaan just se löytämisen ilo. Sitten tavallaan tunne siitä, että näitä ei ole mitenkään tarjolla silleen loputtavasti, vaan niinku sillä just nyt mun tuurilla tää niinku sattui silleen mun kohdalle. Jotkut, mikä ikinä se sitten onkaan second hand tuote. Niin se tuntuu silleen spesiaalilta. Joo, mä ehdottomasti samaistun siihen, että saa yhtä paljon iloa tai jopa ehkä enemmänkin sanoisin. Niin, mä sanoisin, että huomattavasti niin, enemmän. Mäkin sanoisin, joo. Miten sä muuten kuvailisit tavallaan, että millainen kuluttaja sä olet ylipäänsä, jos miettii vaatteita tai ylipäänsä mitään, mitä tulee hankittua tai kulutettua? No nykyään mä sanoisin, että mä olen parantanut tapani niin kuin selkeästi tämän vuoden puolella. Että kyllä mä nykyään olen huomattavasti järkevämpi kuluttaja. Mä en ole vaikka sellainen, että mä hirveästi tekisin sellaisia heräteostoksia tai se, että mä tosi paljon vaan niin kuin kulutan. Että mulla on ehkä tullut jopa semmoinen niin kuin vastustus siihen, että se semmoinen jatkuva kuluttamisen juhla, niin se ahdistaa mua. Että siitä mä oon kyllä oikeasti tosi onnellinen, koska aikaisemmin, niin kuin mä sanoin, niin saattoi olla vaikka sellainen, että tilailee vaatteita ja sitten just se, että tulee sinne postiin, niin on silleen, että ai niin, onpa kiva yllätys, että unohdin, että olin tilannut tämän ja sitten se mielihyvä on taas se sekunnin ja se unohtuu. Että joskus on ollut oikeasti vähän holtiton ja tehnyt typeriä valintoja ja näin, niin kyllä mä nykyään haluaisin antaa itselleni semmoisen pienen hyväksynnän merkin siitä, että jotakin on oppinut tässä ja just se, että kun se on huomattavasti tyydyttävämpää, kun tekee järkeviä valintoja. Ehdottomasti. Ja sitten niinku se, mikä on ollut musta niinku ihanaa just tässä podcastissa, miten tavallaan kaikki on tosi niinku jotenkin avoimesti puhunut siitä tavallaan, että se on tavallaan prosessi, ettei kukaan tavallaan ota mitään pyhimyksen hattua tai, tai niinku pyrikään siihen.
Mutta jotenkin, että se miten tässä podcastissa kaikki sanottaa sitä, niin kun, että tämä on tämä mun matka ja tässä kohtaa mä oon tässä matkalla ja mä oon itse asiassa tosi iloinen vaikka siitä, että missä mä oon just nyt tai mitä jotenkin oppeja on omaksunut. Ja se on musta jotenkin ihana, koska sitten tämä koko tämmöinen vastuullisuuskeskustelu tai miten me kulutetaan kuitenkin koskettaa meitä kaikkia niin kuin sille ylipäänsä. Ja en mä tiedä, musta tuntuu, että on vaan tosi tärkeää käydä sitä niin kuin prosessia ääneen läpi. Että et mä en ole vieläkään valmis, mutta että mulla on niin kuin nämä jotenkin... Niin. Se on ihan totta. Ja musta tuntuu, että totta kai niin kuin on paljon puhetta niin kuin pikamuodista ja se on hyväkin, että siitä puhutaan, että siitä siirryttäisiin pois. Mutta ihan samalla tavalla mullakin on vaikka aikaisemmin ollut tosi... No on ehkä pitänyt enemmän joskus arvossa esimerkiksi vaikka kalliita designer-tuotteita. En mä sano, ettenkö mä niinku vieläkään, jos mä näen jossakin jonkun tosi jotenkin ihanan, olisi nyt mikä tahansa luksusbrändin, en mä sano, ettenkö mä ois, että herran jumala, toi on upea. Mutta musta tuntuu, että aikaisemmin se oli jotenkin niin, ehkä jotenkin koitti, tai mä sanoisin, että ehkä nykyään se arvo on jollain tasolla niin kuin laskenut omissa silmissä. Se ei enää ole se, että pitää olla nämä tietyt jutut ja että sitten mä oon niin kuin ok ja sitten mä kehtaan kävellä ulkona tai on hyvä fiilis kävellä ulkona, vaan että ehkä myös niin kuin arvomaailma on siirtynyt siitäkin eteenpäin, että niin kuin, että eihän ne ole oikeasti järkeviä taloudellisia päätöksiä, että sä ostat itsellesi 3 tonnin laukun, mikä on ensi vuonna ja pois muodista. Koska kyllähän designer-tuotteissa, vaikka ne on luksustuotteissa, mutta kyllähän niissäkin on vähän semmoinen kertakäyttökulttuuri. On, ja ne, vaikka tavallaan, että nekin seuraa niitä jotenkin trendejä, tavallaan, että ne voi olla jotain pieniäkin asioita, mitkä tavallaan tekee niistä just sen hetken trendien mukaisen. Ja ne pienetkin asiat muuttuu niin kuin silleen vaikka viikoittain tai kuukausittain tai vuosittain jo. Että sit siinä voi olla jotain sellaista jo tosi nopeasti, mikä ei sit enää niin kuin miellytä sitä silmää. Ihan vaikka alitajuntaisestikin, että vaikka ei tavallaan trendejä vahvasti seuraiskaan. Niin, kyllä. Ja sitten jotenkin se, että käyttäisi oikeasti viimeiset rahansa vaikka tollaisiin tuotteisiin, millä ei oikeasti silleen, ne ei ole laadullisesti hyviä, no ensi vuonna sua ärsyttää se, että sä ostit sen, niin se on jotenkin niinku, ja mä ymmärrän sen, mä oon itse ollut joskus samanlainen, ja mä oon tehnyt noita huti-askeleita, mutta se, niinku, että nyt toivottavasti mä pystyisin niinku tekemään järkevämpiä valintoja tästä eteenpäin. Kyllä. Miten tämä on siis tämmöinen kysymys, mitä kysytään kaikilta tässä podcastissa, joka on, että jos voisit muuttaa tai vaikuttaa yhteen asiaan maailmassa niin kuin pysyvästi, että sulla olisi mahdollisuus päättää, että joku asia on jollain toisella tavalla, niin mikä se olisi? Vaan yksi asia. Tämä on tämmöinen iso laaja kysymys myöskin, mitä vastuullisuuskin oli. Mutta. No, se, että ihmiset oppis katsomaan itseään peiliin. Mä koen, että maailmassa on tosi paljon pahaa ihan vain sen takia, koska projisoidaan niin paljon ulospäin. Joo. Ja se, että ei pystytä niinku katsoa omia rumia kohtia ja omia haavoja ja kehittää itteensä, niin, koska se on, totta kai se on epämiellyttävää. Niin se on helpompaa sotkea joka suuntaan ja niinku, no, käyttäytyä huonosti. Niin, kyllä. Miten sen sanois? Ja toi tavallaan niin voi ajatella vaikuttavan silleen ihan kaikkeen, tavallaan yksilöiden tai niin kuin johonkin 2 ihmisen väliseen suhteeseen tai sitten monien ihmisten välisiin tai silleen ihan yhteiskuntiin jotenkin. Että jos kaikki jotenkin pysähtyisi niin katsomaan itseään peiliin ja myöskin tavallaan tuo kohtaamaan ne omat epäkohdat ja epämiellyttävät. Niin, musta tuntuu, että maailmassa olisi huomattavasti enemmän rakkautta. Siis se on niin kliseistä sanoa, mutta silleen, että maailmassa olisi niin paljon helpompi olla. Et kun tuntuu, että jos sä katsot vaikka jonnekin sosiaaliseen mediaan, niin se on siis ihan järkyttävä. Se on semmoinen niinku semmoinen kaatopaikka omille huonoille fiiliksille. Et koska siis jos sä käyttäisit sen saman energian sille itsestä tutkiskeluun kuin se, että sä jauhat paskaa siellä tuntemattomista ihmisistä, niin Herran Jumala, kaikki on siinä paljon onnellisempia. Se on kyllä ihan ja totta kai siis ei voi vetää nyt suoraa viivaa, mutta kyllä jos toi olisi semmoinen asia, mihin pystyisi vaikuttaa, niin kyllä mä sanon, että olisi listan kärjessä. Mielenkiintoinen. Nämä vastaukset ylipäänsä tähän kysymykseen on ollut silleen ihan kaiken kattavia ja mielenkiintoisia, mutta jokaisella on ollut eri, niin se on ihana. Second Hand Stories tehdään yhteistyössä Tise-applikaation kanssa. Lataa ja rekisteröidy Tise ja kuuntele uusin jakso. Tise on täynnä vinkkejä ja löytöjä ja käy myös klikkaamassa itsesi kilpailuun Tisessä ja voit voittaa 200 € arvoisen lahjakortin. Seuraavaksi mä pyydän sua esittelemään tämän löydön, jonka sä oot tänne tuonut. Ja koska tätä podcastia pystyy sekä katsoa että kuuntelee vain audiona, niin yritetään esitellä se niin, että nekin, ketkä on vain audion parissa, saa kiinni, mitä sulla on mukana. Mutta joo.
mä otin mukaan tällaisen, onko tämä nyt 90-luvulta, tämmöisen Diorin vintage-laukun. Mä löysin siis TikTokista sellaisen englantilaisen second hand vai vintage-laukun tällaisen niinku keräilijän ja sitten se myy niitä eteenpäin. Okei. Sieltä on tilattu. Ja toi on niinku tommonen niinku vaalean ruskea sävy. Sinappi. Niin. Onko tämä konjakki? Se voi olla ehkä konjakki, se on niinku tarkempi. Ja tämmöisillä kultaisilla yksityiskohdilla. Ja tässä on siis sellainen tarina, että mä siis joskus, mä olin siis pitkään haaveillut tästä laukusta. Yeah. Mä olin siis just nähnyt tämän siellä TikTokissa ja olin silleen, että herra jumala, että joku vielä että tilaat on itselleen ja sitten se mun elämäni rakkaus menee jollekin toiselle ja näin. Ja mä muistan, me oltiin mä olisin saanut luvan kertoa tämän tarinan. Yeah. Oltiin siis jossain viinittelemässä mun kumppanin kanssa ja mä olin just jeesannut sitä niinku aikaisemmalla viikolla jossain hänen sellaisessa työasiassa. Ja sitten mä jotenkin siinä niinku mainitsin, että niin, että herra jumala, katso tää laukkua, että mä en miettinyt, pitäisikö mun vaan tilata tää. Ja me oltiin sitten juotu jonkun verran siihen semmoista pientä viinijuomaa siihen alle, hän sitten päätti silleen jossain 2 minuutissa. Yhtäkkiä se alkoi vaan kaivella jotain korttikotelua taskusta ja mikä liike ja saman tien klikkasi ja se oli oikeasti ehkä niinku silleen 3 minuuttia ja se oli klikannut se ostoskoriin ja se oli matkalla Suomeen. Ja mä muistan, mä olin niin jotenkin, tiedätkö joku vaan, ei, mut joo, mut ei. Ja sitten myös se, että sä oot itse niinku pohtinut sitä pidempään ja tavallaan jotenkin tavallaan antanut sen seistä sen ajatuksen. Joo, ja sitten jotenkin, silloin kun tää tuli, niin siis mä edelleen rakastan tätä laukkua todella paljon. Ja tässä on siis sivussa tämmönen pussukka. Yeah. Niin tässä oli se vielä, että kun näitä samoja versioita on siis netissä jonkun verran löydettävissä, mutta näissä on aina vaan niinku just tää yksi pussukka. Ja tähän kuuluisi siis 2. Ja silloin kun mä tilasin, tässä oli 2 pussukkaa. Okay. Ja siis jossain elämän tuoksinassa se toinen pussukka on tipahtanut matkan varrella pois. Niin, että se on sun käytössä kuitenkin lähtenyt. Siis silloin kun mä oon tajunnut sen, että herra jumala, että tässä on niinku yhtäkkiä, en mä tietenkään ensin tajunnut sitä. Jossain mä olin silloin, että hetkinen, että tässä on ollut 2 pussia. Niin mä olin niin jotenkin, tiedätkö kun sä oot petyt vaan ittees, ei. Toivottavasti sulla ei ole mitään tärkeää ollut siellä. En mä usko. Niin. Joo. Ja toi on kyllä hauska, kun tässä on myös niinku 2 tommoista pussukkaa siis tällä hetkellä ja toinen on tommonen pienempi. Toihan niinku näyttää siltä, että se olisi niinku AirPods, semmonen niinku, näiden Applen kuulokkeiden niinku paikka. Joo. Ja se on hauskaa, että toi laukku on tavallaan 90-luvun tuote ja jotenkin siellä on silti tommosia elementtejä, millä se liittyy jotenkin siis mielessä tähän päivään tosi vahvasti. Niin sitä toinen pussukka, täällähän on siis, mä en tiedä onko tää nyt näin, mutta mä oon itse päätellyt, että muistatko kun ennen vanhaa oli puhelimessa ne antennit, niin tässä on semmoinen antennin mentävä kolo, että se antenni pääsee ulos. Okei, se on. Mutta toi on kyllä upea laukku kerta kaikkiaan ja on mielenkiintoista miettiä, että kellä toi on ollut aiemmin tai että kuka sitä on joskus 90-luvulla kantanut alallaan. Niin, siis mä googletin silloin aikoinaan kaikkia, että kenellä kaikilla on ollut toi laukku. Niin siis munhan mielikuvissa se on ollut tietysti kaiken maailman niin silloin niillä kaikilla huippumalleilla ja Kate Mosseilla ja muilla. Tää on todennäköisesti hänen vanha. Joo. Ihanaa. Hyvä löytö. Ollaan aika paljon sun tyylistä ylipäänsä puhuttu ja tavallaan sen muodostumisesta, mutta ehkä vielä sitä, että onko sulla tänä päivänä jotain tyyli-inspiraatioita tai ikoneita, jotka on niinku selkeitä just jotain hahmoja, niinku kenen tyylistä sä inspiroidut? Kyllä mä sanoisin, että ehkä että sosiaalisesta mediasta, totta kai niinku TikTokissa ja niinku Instagramissa on semmoisia niinku muodin vaikuttajia, niin musta tuntuu, että mä lähinnä ehkä sieltä etin inspiraatiota. Mulla ei välttämättä ole ketään sellaista tiettyä, niinku vaikka selkeät julkisuuden henkilöitä tai muuta, kenestä mä niinku aina katon inspiraatiota, mutta sitten on semmoisia tiettyjä niinku ulkomaalaisia vaikuttajia, ketkä tekee lähtökohtaisesti niinku muoti edellä sisältöä tai sitten jotain random TikTok-tilejä tai muuta, niin ehkä sieltä mä löydän eniten sitä inspiraatiota. Joo, ja mä rakastan sellaisia, missä niinku sekoitellaan vähän maskuliinista ja feminiinistä niinku tyyliä keskenään ja on paljon värejä ja paljon sellaista, että yhdistellään asioita, mitkä paperilla olisi silleen, että ei missään nimessä, mutta sitten kun sä laitat ne yhteen, niin se on silleen niinku täydellisyys. Ja vähän sellaisia yllättäviäkin kompoja, mitkä vaatii silleen, että vähän tämmöistä testailua ja myös sitä rohkeutta tavallaan asettaa ne asiat yhteen. Joo, semmoista. Ja sitten mä rakastan sellaista, että niinku, tai just se, että kun on vaikka vähän feminiinisempää vaatetta, mutta sitten se yhdistää jotain tosi rouheeta, jotakin jostain ihan toisesta maailmasta, niin jotenkin semmoinen tietty leikkisyys on musta ihana. Joo.
Joo, ehdottomasti. Ja näitä on kyllä niinku sun tyylissä myöskin, että siellä tavallaan on vivahteita niinku sille eri niinku jotenkin maailmoista ja yhdistelmiä ylipäänsä. Ja. Kiitos. Mitä sä sanoisit, mikä on sun niinku tyylin, tai onko sulla joku tyylin kulmakivi? Onko joku niinku tietty vaikka vaatekappale, mikä on sellainen jotenkin turvavaate vähän niinku, tai... Kyllä se on tää mun musta teepaita, mikä mulla on nyt. Joo. Mulla on tää aina. Siis melkein aina. Siis tää on ollut kyllä aikoinaan äärimmäisen hyvä ostos, mutta siis just sellaiset niinku, peruspiissit. Onko se sitten tää musta teepaita, mikä mulla on tällä hetkellä, tai sitten niinku just jotkut ihan perussiniset farkut, jotkut tällaiset niinku tosi perusjuttuja, ja sitten musta on ihana lähteä niiden ympärille ja sitten rakentaa sellaista jotain vähän spessumpaa. Niin, aina se lähtee sitten jostain maailman yksinkertaisimmasta asiasta. Aivan. Mutta toi on kyllä hyvä perus musta teepaita, että mä ymmärrän toisaalta. Ymmärrän vastauksesi. Ja se on yllättävän silleen jotenkin tyydyttävää, kun sä löydät vaikka jonkun oikeasti just tämmönen perus musta teepaita, niin sit kun se on sellainen täydellinen, niin sittenhän sä et ikinä luovu siitä. Sepä se. Ja sitten just sekin, että mustissa teepaidassakin voi olla aika paljon eroja, tai on. Ylipäänsä. Niissä on paljon eroja. Just se, että löytää sen oikean. Kyllä. Yeah. Mä haluaisin tässä vaiheessa kiittää sua tästä vierailusta tässä Tisen Second Hand Stories podcastissa. Ja kiitos tästä keskustelusta ja kaikista tarinoista ja mitä kerroit ja kaikesta avoimuudesta. Kiitos. Oli ihan olla ja kiitos itsellesi. Kiitos. Casters, just listen.